Moi Jere. Aiheita. Niin moi Maritu. Moi. Kira. Se kumpi arvaa ennen tästä oman parinsa paperista, mikä siellä on, niin saa pistettä. Onko valmis? Nimikirjoitus, allekirjoitus, aalto. Hirsi, dynamiitti, johto, hiiri, imuri, pölynimuri. Rautalanka, kierukka. Siivoa, siinä on kaksi ihmistä. Miksi sotket sitä paperia vaan? Älä sotke sitä paperia, piirrä. Hän yritti selittää, että tuossa on ilmapalloja, mutta mä ajattelin, että ihmisiä ja pölynimuri. No niin. Älä vielä, älä hät. Käsi, peukku, kissa, mikä on? Oho, sille tuli viisi jalkaa vahingossa. Jere on tässä aika surkea, niin ei mitään hätää. Sitten ottaa. Neliö. Kerrostalo. Minä katsoin häntä koko ajan. Et olis kattonut Jere pilkkiä. Tää voi olla pikkasen puolueellinen. Tämä oli mukava. Sokkopiitohaaste. Enkä oota ku piirre. Mekko, häämekko. Marimekko, joka poika paita. Pyykin kuivatus, pyykki naru. Ei, siinä ei oo narua. Tää missä mä oon. Siis, sä oot kaapelitehtaalla puhkäiskeillä. Sadetakki, tuulitakki, urheilutakki, nahkatakki, takki, teppä. Mitä? Joulukuusi. Oikein! Mä katsoin kyllä tätä silloin, kun se joulukuusi. Mitä sä nyt? Sinun pitää olla tasaväkinen. Kyllä mä oon tasaväkinen, mutta en tasapuoli. Kiitos. Yes, kiitos. Yes, vähän siistiä. No niin, meidän pitää nyt miettiä, miten me tää nyt suoritetaan. Ja Jeren jengin tästä Jeren piirustuksesta. Se kumpi niin minä oon voittanut kaikki. What? Tää tarkoittaa myös tota... Älä et sinä saa selittää. No niin tytöt, oletteko te valmiita? Aloitatko piirtää jo? Joo, aloitan vaan. Ei vielä. Virta sä Iri, mikä virta? Puisto jo. Kuntosali! Kuntosali, joo joo joo. Tietää vunti. En mä oikein tiedä, miten mä lähtisin tätä kautta ottamaan. Kenkä! Se sanoo kenkä! Tästä krokettimainan näköisestä asiasta. Tästä? Kattokaa. Selvä kenkä. No niin, otetaan nyt vielä kerran. Jere nyt jotain saa täältä aikaiseksi. Oi. Luihminen. Hokkari. Et se ollut. Yes, come on, tytöt. Yes. Kato. Se saa piirtää. Pöytä. Tappa kohon kuule. Ai että. Pöytä. Ensi kerralla sitten.